Suomalaisen musiikin päivänä 8. joulukuuta kamarikuoro Näsin ääni tarjoaa ainutlaatuisen konsertin säveltäjä Toivo Kuulan elämästä. Esitys sukeltaa Toivo Kuulan kiihkeään elämään kertojan kuljettamana ja kuoroteosten ja yksin laulujen siivittämänä. Markus Yliokipin johtaman konsertin huippuvieraana esiintyy soprano Kaisa Ranta. Toivo Kuulan tarina kertoo lahjakkaan vaasalaisnuorukaisen noususta Suomen säveltäjien kärkeen sekä kolmiodraamasta ja rakkaudesta Toivon ja laulajatar Alma Silventoisen välillä. Toivo Kuulan elämä sai dramaattisen päätöksen Viipurissa kansalaissodan melskeissä vuonna 1918. Minua on ammuttu! Ne sanoivat, että jollet sinä nyt pakene, me ammumme sinua 3 sentin luodeilla! Seurahuoneelta tutkikaa!